toisinpäin. Nyt on ensimmäisessä autossa kuski on yläosassa auto ja jälkimmäisessä kuski on alaosassa auto. Ja näin se käy, puhutaan laapuun. Aika olla elokuvissa tehty siellä videoita monta tuntia. Me tehdään tästä livenä teidän silmien edessä. Aika jäänyt sieltä tuoltiin ja renkaalle takaisin. Ei minulla mitään haaverit tästä. Ja mulla näytti sieltä, että oliko tää heille semmonen aika perusjuttu. Se on tottavaksi haastava onkin, mutta meillä on tapana pistää vaikeat sanoa aina, kun mitä pidemmälle mennään. Seuraavaksi sitten aika hitaasti. Jos polkupyörällä ajaa hitaasti, niin se on tosi vaikea. No nimenomaan. Toi painaa toi yksi auto niin yli 1000 kiloa. Miten se voi pysyä pystyssä? Ja kuvimpana se paras. Joo, siellä on vähän niin kuin tosiskin tässä sama tavalla tuossa katupillarissa. Hitaasti Madella. Todella sai jo pysähtyä siellä ja se olikin tosi hitaasti. Kyllä, vähän paikalla. Monia miettii, että mikä tasapaino joutuu näissä autoissa. Ei ole gyroskooppia, vesipainoja tai muita. Ei. Se on ihan kuskin liikkeestä kiinni. Kyllä.